Oi, katsojat, yes sir. Tässä on taas pakettia. Ja tää on tullut tää paketti tuolta Amerikoista, Severin Filmsiltä. Ja tehdään tässä videossa samanlainen tempaus, kun tehtiin silloin siinä Vinegar Syndromen paketin kanssa. Eli mähän on unboxannut tämän jo tuolla mun englanninkielisellä kanavalla, eli Videotalkissa. Pistähän kanava seuraukseen ja tilaukseen, jos et oo sitä vielä niin tehnyt. Niin siinä tein saman tempun, että siellä ensin unboxasin ne, mutta en ollut silloin vielä kattonut. Mutta sitten tein tosiaan tälle kanavalle tein sen suomenkielisen video, missä unboxasin ne Vinegar Syndromet ja sitten tein niistä arvostelut. Tai siis samalla sitten kerroin, mitä olin näistä kaikista mieltä. Ja nyt tosiaan nämä kaikki Severin Filmsin filmit, niin olen kyllä katsonut jo. Eli tässä videossa sitten käydään kaikki nämä herkkupallerot läpi ja mitä olin näistä mieltä. Mitähän sieltä sitten löytyykään. Aloitetaanpa sitten ekskurssio. Joo, ensimmäinen filmi onkin heti tässä päällä ja tää oli tämmönen kuin Idiot Box, tai siis The Idiot Box, eli tää on tämmönen Alex Winterin luotsaama tämmönen televisiosarja 90-luvun alkupäästä, joka tuotettiin MTV-kanavalle, eli Music TV-kanavalle. Olin ihan innoissaan, kun tilasin tän, että mua on kiehtonut pitkään tää elokuva, tää Freaked-niminen filmi. Sitä en ole vielä nähnyt, että se pitää vielä tilata tuolta Umbrellalta, ja kyllähän se Saksassakin löytyy, toi 4K, niin se pitää vielä tilata. Mutta tää oli siis semmonen vähän niin kuin prekursori sitä varten, että Alex Winter hän oli tehnyt aikaisemmin montaa tämmöisiä pieniä rooleja ja muun muassa Lost Boyssa, Death Wish 3 ja sitten oli myös tietysti Bill ja Ted's Excellent Adventuressa ja Bocuse Journeussa oli sitten tää Bill, se on sen hahmo siinä sitten, mutta kaiken tässä siinä niinku keskellä sitten Alex Winteri halusi käynnistellä omaa filmiuraansa ja halusi ohjata elokuvia ja tää oli semmonen merkittävä semmonen askel siihen suuntaan sitten tämä kyseinen sarja sitten, The Idiot Box. No, tämähän on sitten varsin helppo katsella kyllä tää, että nämä jaksot ei ollut mitään kuin jotain 12 minuuttisia. Ja näitä oli vaan 6 jaksoa, plus sitten oli tämmönen best of kooste, mikä oli 20 minuuttia sitten. Niin, eli kyseessä on vähän tämmösiä niinku sketsihuumoria sitten, mutta tämmöistä niinku vähän villimpää sketsiä, tiedätkö, vähän väkivaltaa, komediallista väkivaltaa ja kaikenlaisia kummallisuuksia tapahtuu. Eli mikä se oli se yksin, se, että lentävä rampa avaruudesta, joka tulee tekemään kolttosia. Tästä selvästi näkee tämmöisen niinku mieleen, että niinku tekijöitä kiehtoo sitten tämmönen niinku science fiction ja kauhuelokuvat ja tällainen on hyvin tällainen popkulttuuritietoisia kyllä tässä. Ja tosiaan tämä tarkoitus on ollut tässä, tai alkuperäinen formaatti tässä oli se vähän niin kuin Beavis ja Buttheadissa, eli se itse jakso ei ole niin kamalan pitkä, mutta siinä väleissä on niinku esitetty sit musiikkivideoita sitten, että nämä, mitä tässä Blu-raylla Severiniltä, niin näissä ei ole mitään musiikkivideoita välissä. Se olisi kyllä sääli. Tai siis se olisi ollut mielenkiintoista, olisi ollut kyllä nähdä, että mitähän biisejä tässä väleissä oli sitten. Mutta niin kuin, ihan turha niin kuin tekijän oikeussyistä sitten tämmöisen pienen butiikkilafkan julkaisussa turha haaveilla siitä, että ne musiikkivideot niissä väleissä näkyisi. Ja eikö se niin ole, kun Beavis ja Buttheadikin on ne DVD-kokoelmat, niin niissäkään ei taida niitä biisejä olla välissä sitten, kun ne Beavis ja Butthead kommentoi. Mutta ymmärtääkseni tässä The Idiot Boxissa ei ole mitään ollut semmoista gimmickiä, että kukaan olisi kommentoinut niitä musiikkivideoita sitten. Mutta any case, mennään nyt sitten ihan tähän niin kuin itse pihviin, eli mikä tämä sarja on, niin kuten sanottu, sketsejä, erilaisia sketsejä, typeriä sketsejä, se lentävän rampa avaruudesta, lisäksi tässä oli myös tämä, mikä Lockjaw-niminen tämmöinen kyttäparodia, että kyttä, jonka suu on jumittunut auki koko ajan. Just tämän tyylistä settiä, että vittu, siis ei nää kyllä, siis ei todellakaan mun mielestä ollut kauhean hauskoja nämä sketsit. Mä en muista, että mä olisin kertaakaan niinku hymähtänyt näitä, kun kattelin. Ja siis tää, vaikka nämä on lyhyitä jaksoja, niin kyllä tää vähän pitkältä tuntui siitäkin huolimatta. En katsonut yhdeltä istumalta tätä sikermää kyllä. Mielenkiintoisinta tässä oli nämä haastattelu, eli tässä oli myös Alex Winterin haastattelu ja kaikki näiden tuottajien haastattelu. Tämä oli niinku villiä aikaa ja
mielenkiintoinen ajankuva siitä, että kun MTV tosiaan haki vähän jotain muutakin kuin näitä musiikkivideotuotantoja ja se antoi niin kuin nuorille tekijöille niin kuin aivan vapaat kädet sitten mennä mesomaan ja riahumaan tonne. Ja kyllähän nämä siis sinänsä niin kuin on tämmöistä kulttikamaa ja musta vähän tuntuu, että tämä on tosi epätoivoisesti yrittää olla tämmöinen kulttituote, että niin kuin tämä olisi vaan yksinkertaisesti olisi pitänyt nähdä silloin tuoreeltaan, että tässä olisi niin kuin, mulla olisi joku nostalginen niin kuin side tähän, mutta kun mä en ollut ikinä ennen kuullutkaan tästä, niin ei mulla ole. Ja sen takia mä tilasin tämän, koska niin kuin sanoin, se Freaked kiinnostaa mua, niin se on nyt hyvä sitten, kun jossain vaiheessa sitten se Freaked tulee katsottua, niin tää on siinä pohjilla. Niin, että tietää vähän, että mistä päin tämä mies on tulossa sitten kyllä, mutta ei saakeli, ei tää kyllä, ei tää kyllä nyt ollut semmonen kyllä niinku meikäläisen niinku, ei iskenyt niin sanotusti kyllä meikäläisen makuhermo eikä tiedäkö niinku tuu mikään kulttisuosikki mulla olen tää. Siinä kun kattelin näitä, niin ajattelin, että mitä jos ei olisi aikanaan nähnyt Beavis ja Buttheadia niin kuin silloin tuoreeltaan, niin jos niitä nyt alkaisi katsoa, niin tykkäisikö niistä sitten? Mä olin ihan sikakova Beavis ja Butthead-fani kyllä. Ja nämäkin voin kuvitella, että siis nämä on ollut ihan eri asia, kun nämä on pyörinyt siinä niin kuin, tiedätkö, non-stop loopilla joskus keskiyön aikaa. Sä oot alkanut katsoa, että okei, mitä helvettiä tää on. Tai joku suositti, että vittu näikö sä kummallisen ohjelma, että siinä hakattiin nauloja niin kuin äijän päähän, se pomminaula, mikä siinä oli se yksi juttu. Niin näikö sä tätä? Niin voin nähdä, että tämä on ollut semmoinen kultti, mutta ei ainakaan meidän piirissä. En mä tiedä, voiko näillä tähtiä antaa. Jos mä tähtiä nyt annan, niin siis maksimissaan 2 tähteä kyllä sitten. Että joo. Sitten vähän johonkin toisiin juttuihin, eli Adam ja Eve saakeli. Eli italialaista tuotantoa. Ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin mitä tässä lukee, John Wilder. Mä en tiedä kuka on John Wilder, mutta ei tää ole kyllä amerikkalaista nähnytkään. Eli italialainen tuotanto, mikä kertoo niinku raamatullisen tarinan Aatamista ja Eevasta sitten. Ja kummallisesti en mä nyt ole mikään raamattu asiantuntija, enkä ole kauheasti lukenut sitä, mutta ymmärtääkseni Aatam ja Eeva oli ensimmäiset ihmiset, mutta tässä heti kun nämä lähtee tätä paratiisista meneen, kun se syö sitä omenaa sieltä, niin maalauta siellä on heti jotain dinosauruslintuja ja sitten on kannibaaleja ja sitten tämmönen Indiana Jones-tyylinen vierivä kivi siinä ja tää on niinku todella vaarallinen maailma kyllä. Siis tää oli niin hölmöä viihdettä kyllä. Tässä nauroin monta kertaa ääneen, paljon enemmän nauroin tässä kuin siis en yhtään nauranut Idiot-boksissa, mutta tässä sai monet naurut kyllä. Ja Marco Gregorio, saatatte muistaa hänet Thunder-elokuvista, niin ja myös tietysti Bronx Warriorsista, niin se ei ole kyllä mikään näyttelyn powerhouse kyllä, ei sitten millään. Oliko tässä tissejä? Kyllä tässä taisi tissejäkin vilkkua aika monetkin kappaleet kyllä, joo. Mä en tiedä kuka tää nainen, mikä tässä näyttelee, niin kuka se oli, mutta niin kun, kyllä tää oli just semmonen kalkkunelko ja oli ihan freesiä nähdä, tiedätkö, tämmönen italialainen roskatuotanto, mikä niinku yrittää olla vähän isompi filmi, eikä mene niinku sellainen tavallisiin kannibaali-uriin. Tässä oli myös kannibaale, mutta niinku, vähän niinku erilainen niinku konteksti siihen ja kaikki nämä cheesit, efektit ja alkulähdetarina siitä, niin voi herra jestas. Voin suositella ja tähän Suomessa julkaistiin myös, se on aika harvinainen se Sininen laguuni. Se Magnum-videon kasetti, oliko se Sininen laguuni, mikä sen nimi, joku sininen jotain. Tämä on nähty siis Suomessakin ja mä voin kuvitella, joku suomalainen on vuokrannut tai joskus 84 vuonna ollut sitä, mitä mä just kattelin. Tää on ihan kulttikamaa. Ei nyt mitään niin kuin, tiedätkö, genren parhaimmistoa, mutta kyllä mä italialaisen roskan ystävänä niin annan kyllä helposti tälle 3 tähteä tälle Marc Gregorio Epokille sitten. Sitten Crippled Masters, joo, siinä mun englanninkielisessä unboxauksessa mähän sanoin jo, että saakeli, että viime kesänä menin tilaamaan sen Film Masters Blu-ray ja löytyy niistä videoista kyllä, mulla tässä sitä on näyttää, mutta Film Masters Blu-ray, mikä ei sitten ilmeisesti ole niin kuin luvalla julkaisu, mikä on musta vähän kummallista.
Mutta nyt sitten menin tilaamaan, koska tää oli semmonen bundle sitten, että sai halvemmalla. Sitten mä puhun sitä toisen bundlen filmistä tuossa myöhemmin. Eikä siinä, tämähän on ihan loistava filmi kyllä, että kaksi äijää sitten, joka on, toisella ei ole jalkoja ja toisella ei ole käsiä, niin lähtee sitten se oli semmoinen joku joogamestari, joka kouluttaa niitä sitten itsepuolustukseen ja sitten niiden tehtävänä on sitten mennä kostamaan tälle joogamestarin puolesta tälle kusimulkerolle, joka on sitten pöllinyt jotain. Mä en muista mitä se oli sitä joskus pöllinyt sitä joogamestarilta. Karate-klaanille ne menee kostaan siinä sitten, että joo. Se mikä tästä tekee erikoisen ja vähän ehkä niin kuin nykymittapuulla niin kuin kyseenalaisen sitten siis semmoisen, että nämä on oikeita rampoja, eli tässä oli mielenkiintoinen tämä dokumentti, mitä mä katselin, että tämä mies, joka näyttelee tätä kädetöntä miestä, niin mikä tuossa lukee, vittu kun on pientä tekstiä, toi Shavan Yunfeng, ei kun se oli producer, se oli Lee Chung Keng, Cheng Mao Kuan. No, mulla on Lee Chung Keng niin ainakin. Sen sanottiin, että se oli syntynyt ilman käsiä. Ja se oli siitä talidomi raskauslääkkeen takia niin kun syntynyt sillä ilman jäseniä. Siis sehän oli iso skandaali silloin joskus 60-luvulla tai 70-luvulla, kun ihmisille annettiin lääkkeitä, tiedätkö, että ne niin kuin vähentää raskauskipuja, mutta semmoinen ikävä sivuvaikutus siinä oli, että osalla näistä lapsilta sitten tuli epämuodostumia sitten, että jokut syntyi ilman käsiä, jokut ilman jalkoja, jokut ilman päätä ja tämä syntyi sitten ilman käsiä kyllä. Se on hauska, tässä se alkaa siitä. Tämä menee heti asiaan, kun äijän kädet leikataan irti sitten ja no niin, lähde vittuun täältä, se potkaisee se, että lähde vittuun sieltä talosta ja sitten älä tuu ikinä takaisin. Se on ilman käsiä niin kuin huojuu siellä, niin kuin, tiedätkö, menee ravintolaan, yrittää niin kuin veriset vaatteet ja sitten saanko kanaa, niin kuin se yrittää syödä sitä niin kuin käsillä ja kaikki niin kuin nauraa sille. Niin kuin, minkälaisia ihmisiä on? Niin kuin, okei, no lähdetään nyt siitä, että jos multa leikataan kädet irti, niin mä veikkaan, että en mä kauhean monta askelta saa otettua tuosta kyllä ovesta ulos. Mutta tällä se ei tunnu haittaamaan se yhtään mitään. Se vaan, että se ei pysty syömään kanaa omilla käsillä, niin se on se iso miinus. Ja sen toisen äijän jalkoihin kaadetaan sellaista happoa. Sekin on oikein rampa, että sillä ei jalkoja. Muuta kuin sä teet nysät siinä sitten. Siitä en tiedä, oliko se talidomi vai mistä johtuva juttu. Mutta pointti on siinä, että siis siis hyviä koreografioita tässä on kyllä, ettei siitä pääse yhtään mihinkään. Ja varsinkin se loppukähy, niin tosi ketteriä nämä sällit on kyllä. Ja mä näen sen ehkä toisella lailla sillä lailla, että kun nyt joku voi sanoa nopeasti, että tämä hyväksi käyttää vammaisia tai tämmöistä ihmisten epäonnea, mutta ei tämä on siis, kyllä tämä mun mielestä voi nähdä myös semmosena voittajatarinana, että vaikka sulla on näin iso iso vaiva sulla tai se iso puute, että sulla ei ole käsiä tai jalkoja, niin silti sä pystyt olemaan oman alansa paras. Ja vielä huippukohtauksena se pitää mainita, se onkin täällä takakannessa kuva siitä, että toi hyppää toi kädetönä ja sen jalattoman tyypin selkään, niin kuin sellainen reppuselkä. Että sillä että se on siellä selässä, käyttää käsiä hakkaamiseen samalla kun se toinen potkii. Niin ihan nerokasta siis, loistavaa toimintaa kyllä. Sitä olisi ehkä voinut näyttää vähän enemmänkin sitä toimintaa, mutta oikein hyvä. Ja siis hyvin nämä tosi taidokkaita äijä nämä on, toikin pyörittelee sen käden tyngällä, niin tuommoista keppiä, tosta vaan voi ihan varmasti paremmin kuin mä. Eli ei se nyt ihan suoraan voi mun mielestä pitää semmoista vammaisten pilkkanakaan kyllä, koska vammaiset, tai siis tämmöiset puutteelliset ihmiset voi selvitä elämässä ja tulla oman elämänsä sankareiksi perkele. Sen mä ainakin opin tästä Crippled Mastersista ja oli vissiin 3. kerta elämässä, kun kattelin tämän ja ei kauan kun katsottiin se sieltä toisaalta Blu-rayta. Kyllä helpot 3 tähteä ainakin, ehkä jopa enemmänkin sitten. Ja ehdottomasti semmoinen elokuva,
millä sä voit yllättää niin kun, teeksä, ystäväsi sitten, jotka ei niin valveutuneita ole tämmöisille kulttiroska-elokuville sitten. Ilman muuta, kyllä. Sitten mennään seuraavaan elokuvaan ja täältähän se tulee sitten. Nämä oli näitä alennusfilmejä, tosiaan nämä kaikki tuli Severinin Black Fridays myynnistä sitten ja nämä taisi olla joku $6. Näistä halvimmat ei ollut kuin joku, siis helposti alle 10, että nämä kaikki toistaiseksi on ollut näitä uutuusfilmejä sitten, mutta tämä nyt on ensimmäinen semmonen vai mikäs tää, oliks tää? Ei, kyllä toi Adam ja Eve oli kans myös tommonen niinku uutuusfilmi, mutta tää oli alennuksesta ja se oli justiin se $6. Ja mikä tää nyt sitten on? The Scavengers, niin se on tämmönen Lee Frostin ohjaama. Eli jos Lee Frost sanoo teille mitään, jos ei se sano mitään, niin se on semmonen exploitaatio-ohjaaja, joka on tehnyt muun muassa Black Gestapo ja sitten toi Love Cab 7 nimiset elokuvat. Ja tämä on hänen lännen elokuvansa sitten. Ja tässä elokuvassa sitten on tämmönen etelävaltioiden pataljoona tai miksi se on semmoinen joukkio, joka on etelävaltion sotilaita. Ja ne ei tiedä sitten, että sota on jo ohi ja sitten ne toteuttaa vanhaa komentoa, että ne pitää väijyttää semmoinen bordelli sitten ja sitten kun siitä tulee postivankkurit ohi, mikä on niiden pohjoisten sotilaiden postivankkurit, niin niitä pitäisi ryöstää se ja sitten pölliä ne rahat, mikä on siis sotilaiden palkkoihin tarkoitetut rahat. Ja nehän tekee työtä käskettyä. Sitten alkaa ihmettelemään, että mitäs vittua, ei täällä olekaan mitään rahaa. Ja sitten niille yritetään selittää, että sota on loppu jo, että uskokaa nyt, että se on loppunut pari kuukautta sitten. Ja ne ei sitten millään meinaa uskoa, niin alkaa kiduttaa sitten niitä tyyppejä. Kuulostaa ihan lupaavalta, mutta tämä oli kyllä aika tylsä filmi, täytyy kyllä sanoa, että tässä oli unrated ja R-rated versiot oli tässä ja mä kattelin tietysti unrated leikkaamattoman versio ja se on 10 minuuttia pidempi ja se 10 minuuttia varmaan olisi just sitä tylsää bylsimistä siellä bordellissa kyllä. Että kyllä tässä hyvän kokoisia tisuja on ja kaikkea kauniita naisia kyllä, mutta kyllä tää vaan niinku boring oli kyllä, että ei siitä mihinkään pääse, että vähän enemmän särmää olisin kaivannut tähän elokuvaan. Ja tässä on hyvä idea, mä tykkään siitä ja hyvä twisti siinä kanssa ja loppua kohti, että kyllä tästä mun mielestä niin kuin joku Tarantino voisi tehdä joku remakein sitten. Tää on just semmonen Tarantino-tyylinen elokuva, vaikka niin kuin Hateful Nine tai jotain sitten, niin olisi The Scavenger 9, niin semmonen voisi olla kyllä Tarantinon aluetta, mutta tällaisena vähän ehkä kyllä. No täällä oli tämmönen vihko mukana kyllä, että tässä oli vähän niin kuin presskittiä, kaikkea stillejä. Ei nyt varsinaisesti mitään esseitä, mutta kaikkea stillejä tuosta elokuvasta. Että semmonenkin sieltä tuli sitten, että en mä tiedä. 2 tähteäkö mä tänne roiskasin tonne Videospace-arvosteluun, eli mä pistän linkkiä tohon, että jos te haluatte mennä kattelemaan mun arvosteluja tuolta videospace.sivulta, niin sieltähän niitä löytyy sitten nämä ja paljon muuta sitten. Ja voit itsekin tehdä arvostelut, ja jos siltä tuntuu. Sitten toinen alennusfilmi, nämä on näitä filippiiniläisiä kauhuelokuvia, näistä minä tykkään tosi paljon, mutta ei kaikki todellakaan ole kauhean hyviä. Tääkin oli taas tosi tylsä. Tää oli melkein 90 minuuttia ja tuntui varmasti 2 tunnilta kyllä. Tää on tämmönen vampyyri, joka sitten on rakastunut ihmiseen ja sitten se haluaa tehdä siitä vampyyriä ja siihen se tarvii sitten tämän naisen siskon sydäntä sitten jotenkin. Ja sitten niin kuin apuretteensa kanssa se yrittää sitten saada sitä siskoa nakeliin siellä ja samalla sitten levittää kauhua ja kuolemaa sitten naapurustoon. Se mikä tässä on kiinnostavaa on tämä Hemisphere Pictures, eli oliko sillä Al Adamsonillakin jotain tekemistä sen kanssa, mutta nehän levitti just tätä Itä-akselin filmiä sitten paljonkin tuolla USAssa ja sellaisena mielenkiintoista. Tässä oli hyvä haastattelu. No, oli lyhyt kyllä, se oli David Duchovny. Onko se sitten se ohjaaja, jota on ohjannut, niin oli lyhyt haastattelu, mutta mielenkiintoinen firma kyllä, ja jos Hemisphere kiinnostaa, niin Al Adamson boksi kannattaa kyllä hommata, että siinä on näitä lisääkin kyllä, ja näiltähän tuli sitten, Severiniltä tuli se 4 filmin boksi, missä on se Terror is a Man, ja pari muutakin niitä tiedemieselokuvia, mitähän ne niiden nimet oli sitten kyllä, nyt en muista, mutta ne mä kattelin aikaa sitten jo, ei tää todellakaan niin hyvä, tää oli tosiaan vähän ylipitkä ja tylsä kyllä, että tässä se mikä oli myös mielenkiintoista tässä tuli mieleen justiin, niin se, että tämä oli varmaan suurimmaksi
osaksi kuvattu mustavalkoisena, välillä oli värifilmejä, ja sitten ne mustavalkoiset jutut oli muutettu vähän niin kuin tunnelman mukaan sitten niiden värikylläisyyttä, että punertavat oli silloin, kun on kauhua, ja sitten sinistä on silloin, kun ei ole kauhua. Näinkin voi, tiedätkö, niin kuin rajoituksia kiertää kyllä, että sinänsä ihan mielenkiintoinen idea, mutta en mä tiedä, maksimissaan 2 tähteä hyvänä päivänä kyllä tolle, mutta mä oon tämmönen tyyppi, mikä keräilee tämmöisiä kulttifilmejä, kummallisia filmejä. Kyllä toi siis puoltaa paikkaansa videohyllyssä aivan taatusti sitten kyllä, aivan taatusti. Sitten oli taas tarjousvilmiä, oli tämmönen kuin Unknown World. Tää oli 50-luvun science fiction elokuva USAsta ja tässä näytteli semmonen kommunistiäijä kuin tää Willard Kaufman, kun se oli. Saakeli, kun on pientä tekstiä. Bruce Kellogg oli se äijä, semmonen vanhempi äijä. Tässä oli hyvät dokumentit taas siitä äijästä, sen urasta ja näin. Ne on niitä, mitkä kiinnostaa kans mua tosi paljon. Niin, mutta se on keksinyt sitten laitteen, millä sitten, mikä sen nimi oli? Mä en millään muista. Se joku retrograde, joku semmonen kaivinkone sitten, joka sillä pystyy niinku porautumaan sitten maan uumeniin ja sitten semmonen retkikunta lähtee sitten kohti syvyyksiä sitten ja sitten tyypilliset kliseet tulee, että niinku ne alkaa riitautua ja sitten alkaa usko loppua, että kun ei mitään niinku, tiedätkö, löydy sieltä, ainoastaan vaan lisää ja lisää luolia ja tällä ja näin. Niin. Ja sitten lopulta sitten ne löytää semmoinen paikan sitten, mikä on semmoinen iso maanalainen järvi sitten, jossa joku hehkuvat seinämät sitten tuottaa vähän niin kuin valoa sinne sitten. Se on ihan hauska paikka semmoinen, jos oikeasti tämmöisiä olisi kyllä. Niin. Siis semmoinen oikein niin kuin valtameri, tiedätkö, ja siellä niin kuin, tiedätkö, katto hohkaa semmoista niin kuin valoa sinne. Että ne meinas, että sinne asutetaan ihmisiä sitten, jos tulee ydinsota, niin siellä ne ihmiset pystyy selviämään kyllä sitten satoja vuosia sitten. Mutta hyvin tyypillinen lajityyppisä elokuva kyllä, ja olin vähän ehkä pettynyt, mä olisin voinut kuvitella, että tässä olisi jotain monstereita, mutta ei tässä kyllä ollut yhtään monstereita. Tämä oli vähän niin kuin NS-realistisempi elokuva sitten, mutta sinänsä ihan mielenkiintoinen ja tällainen, mutta siis jos et sä ole vihkiytynyt tähän aihepiiriin, kylmä sota ja 50-luvun kauhuelokuvat, mustavalkoiset elokuvat, niin science fiction elokuvat, niin en mä usko, että tää kyllä antaa sulle yhtään mitään kyllä. Että mä annan 2,5 tähteä tuolle filmille, että ei nyt singahtanut meikäläisen niin kuin suosikkifilmeihin kyllä toi kyllä ei millä. Sitten oli taas tarjouselokuva kanssa. Näähän oli sitten, nämä on vähän kalliimpia nämä 4K:t sitten, että olisiko se ollut sitten $26, mitä mä maksoin näistä kaikista. Ja tässähän on ensimmäisenä sitten tämmönen italialainen klassikkoelokuva Rats, Nights of Terror, tai Night of Terror, eli Bruno Mattei elokuva sitten, ja tää on vähän niinku eläinkauhu kohtaa Night of the Living Dead ja sitten Mad Max maailmassa, niin ai. Eli hyvin yksinkertaisesti semmonen porukka eksyy sen taloon tuhon jälkeisessä maailmassa sitten, jossa on semmosia istutuksia, paljon ruokaa ja kaikkea, ja sitten on se, jes, tää on meidän mesta, jäädään tänne asuun, ja pian sitten käykin ilmi, että rotat asuttaa tätä kyseistä taloa sitten, että ne alkaa sitten pikkuhiljaa hyökkiin sitä ja napsiin tätä porukkaa yksi toisensa jälkeen sitten niin kuin manan majoille kyllä. Ja tää elokuva muistetaan kyllä käppäisistä efekteistä ja erittäin huonoista näyttelijäsuorituksista. Herran Jumala, se yksi muija, se niin kuin mitä tahansa tapahtuu, niin se pitää kiljua. Niin mutta joo, kyllä sillä onkin syytä sitten lopulta kiljua siellä. Ehkä filmin tunnetuimmassa kohtauksessa se tulee se yksi muija panee sitä toista äijää, se panee sitä äijää ja sitten on makuupussissa ja äijä lähtee meneen sieltä ja sitten rotta menee makuupussiin ja sitten se muija kuolee tällä ja sitten annetaan ymmärtää, että se menee tuolta alapäästä sisään ja sitten myöhemmin ne löytää sen ruumiin, niin se rotan pää tulee suusta ulos. Semmoinen filmi kyllä. Tässä oli siistiä se, että tässä oli paitsi 4K-levy ja sitten Blu-ray, niin
ei kun 4K ja Blu-ray, ja niin tässä oli myös CD mukana, eli soundtrackin mukana, että vähän tuntui tyhmiltä nämä musiikit tässä elokuvassa, mutta kun soundtrackia kuunteli sillain niin kuin standaloneina, niin nämä oli ihan hyvät synämusat kyllä tässä. Ja kansi on aika siisti, että siitä ei pääse yhtään mitään. Ja ne, jotka on nähnyt tän, niin varmasti muistaa tämän loppuhuipennuksen. Se on jotenkin semmoinen vähän tyyliä Twilight Zone semmoinen. Siitä ei semmoinen, ihan aidollisesti niin semmoinen epämukava olo kyllä. Että se on niin kuin ihan top notch. Mutta siis tosi kalkkuna filmi ja se vähän niin kuin haittaa tässä kanssa, että nämä rotat, mitä tässä käytettiin, nehän oli jotain laboratoriohamstereitakaan ja ne oli maalattu mustiksi sitten ja jumalauta, että niitä, siis tää ei ole mikään niin kuin eläinjärjestöjen hyväksymä elokuva, että siinä kyllä niitä kohdellaan tosi kaltoin siinä. Ei nyt suoraan tapeta, mutta niin kuin, kyllä niitä varmasti monta rottaa kyllä kuoli siinä, kun tätä kuvattiin kyllä. Ja siinä niin kuin, tässä mä katsoin näitä haastatteluja siinä, niin siinä oli se, kun se sanoi, että joo, ne rotat, kun ne hyökkää ihmisten päälle, niin se oli tehty silloin, että kaadettiin jostain laatikosta rottia niin kuin näyttelijöiden päälle. Ja ne näyttelijät, että vittu se oli karmeita, että tiedätkö, sun päälle tippuu hamstereita niin kuin kilotolkulla. Ja siis se oli ihan sikana hamsterin paskaakin. Niin kuin, siis ei ole hamsteri kuin hiiriä. Hiiren paskaa ja hiiriä tuli sun päälle. Kun kaikki ne hiiriparat, niin ne paskaa, siis paninkissa on varmaan toistensa päälle. Niin sitten se kaatui näyttelijöiden päällä. Niin. Kyllä saisi olla aika hyvä filmi, että jos mä menisin, niin että niin kuin, mä olisin sitä ok, tää on ihan jees, että niin kuin, kuulostaa kyllä niin, hyi hemmetti kyllä. Tää on muuten julkaistu Suomessakin Another Worldin DVDnä sitten, että joskus mulla oli se, mutta tyhmästi sitten hankkiuduin siitä eroon, mutta tietäkää se taitaa olla aika harvinainen DVD nykyään sitten, jos haluaa tämän suomiteksteillä nähdä tämän kyseisen roska-elokuva. Bruno Matteihan on tehnyt sitten semmoinen elokuvan kuin toi Zombie Creeping Flesh, niin. Se Zombie Creeping Flesh, joo kyllä, siis se videonästi tai virus, siinäkin on monta nimeä ja sitten tietysti oliko Strike Commanderit ja kaikki tämä Robovaarit ja nämä, mutta tässä seurassa nämä on ihan klassikoita, niin tämä ei ole mun mielestä niin korkealla siellä kalkkuna huipulla kuin sitten Hell of the Living Dead. Se oli se nimi, mitä mä hain sille Zombie Creeping Fleshille. Tämä ei ole siellä, missä on Robovar, Hell of the Living Dead ja Strike Commando, mutta ei kauhean kaukana siitä. Mutta annan tälle kyllä... No, annetaan 3,5 tähteä. Annetaan 3,5 tähteä. Miksipä ei. Sitten taas tarjouksesta löytyi Slave of the Cannibal God taikka Mountain of the Cannibal God, eli Ursula Andress sitten näyttelee tässä italialaisessa kannibalielokuvassa, jonka on ohjannut Sergio Martino ja 80-luvun alkupäästä sitten ja hyvin yksinkertainen tyypillinen juoni, että vaimo sitten lähtee etsiin kadonnutta miestään viidakosta ja hommaa sitten Stacy Keachin esittämä äijän sitten oppaaksi sinne ja viidakossa tapahtuu kaiken näköistä. Luonnollisesti nämä alkuasukasoppaat, ne on semmoista tykiruokaa, että niitä tapetaan sitten siinä kunnolla. Krokotiili syö yhden ja alkuasukkaat tappaa sen yhden ja mitä kaikkea siellä tapahtuu. Ja lopulta ne päätyy sitten sinne Mountain of Cannibal Godille ja tämä on aika pliisu-elokuva kyllä ennen sitä. Ja siis se, mikä tässä häiritsee kanssa, tässä on ihan helvetin monta tämmöisiä eläinsnuffauskohtauksia. Siis ne on jostain dokumentista ja siis sellainen joku krokotiili syö jotain apinaa tai joku käärme syö apinaa ja tämmöisiä. Niin kuin. Ja sitten kun teurastetaan joku sisidisko tai siis semmoinen isompi disko, joku varaani. No okei, ei niitä ole sen elokuvan takia teurastettu. Mutta ne on niinku vaan niinku kuvannut niitä paikallisia rituaaleja ja siis tämmöistä villiä luontoa siinä, mutta silti ei ne ole kauhean mukavaa katsottavaa kyllä. Että mielellään katsoisi, jos tässä olisi vaihtoehtona sieltä, katso ilman näitä kohtauksia. Koska niin nämä kohtaukset ei anna yhtään mitään tähän elokuvaan. Tavallaan jo mä ymmärrän sen, että okei, elokuvan tekijä haluaa niin kuvata tämmöistä viidakon raadollisuutta ja tämmöistä, mutta niin kyllä vähempikin varmaan olisi riittänyt sitten. Että niin ne pois lukio ja muutamat kökkögoret siitä puolesta välistä matkaa, niin ilman niitä taas ihan niin koko perheen niin viidakkoseikkailu. Mutta sitten
sitten tulee se viimeinen 15 minuuttia siellä kannibaalien luolassa sitten siellä Mountain of Cannibal God, herra jestas. Yhdeltä äijältä leikataan kikkeli irti ja sitten se tulee ihan puskista. Ne kannibaalit alkaa siellä innostua panemaan ja sitten se yksi kannibaali innostuu vähän sitten hieromaan toosaansa siinä ja sitten kamera oikein kuvaa läheltä. Sitten se yksi vitun kannibaali, se panee semmoista isoa emakkoa niin kuin takapäin. Niin kuin se, siis possu, siis semmoinen saatana iso possu. Siis mä oon joskus nähnyt tän aikaisemmin ja siis tää niinku lyö niinku se on niinku iskon vyön alle, että vittu haluatko, ai sä tykkäät katsella tämmöistä filmiä, siinä sulle isku saakeli. Joo, siis se tulee ihan puskista. Ja hei, kiittäkää, siis joo, hei, tässä vaiheessa ennen kuin mut soitetaan poliisit perään, niin siis tää on siis ihan, ei se oikeasti pane, se on vaan niinku esittää panevansa kyllä, mutta sekään ei ole kyllä kauhean miellyttävää katseltavaa, kyllä hyi helvetti. Mutta joo, 3 tähteä tälle ja tämähän on muuten julkaistu Suomessakin kyllä tämä Mountain of Cannibal God nimellä Viidakon julma salaisuus, mitä on kyllä leikattu sitten, että pitää joskus tsekata oikein, että mitäs tarkalleen ottaen tästä puuttuu, mutta veikkaisitte nämä rajuimmat nämä gore-kohtaukset ja ihan varmasti se possun paneminen, koska mun mielestä se possun paneminen ja se masturbointikohtaus ei ole ollut alun perin edes mukana tässä, että ne on vasta myöhemmin Blu-ray-aikakaudella lisätty tähän elokuvaan tai DVD-aikakaudella sitten. Tämä nyt ei ollut mikään faktatieto, mutta näin mä luulisin, koska ne tuntuu vähän eri elokuvasta olevan kyllä. Herra jestas. Hyvät musiikit oli tässä muuten kyllä. Olikos peräti toi Fabrizio, mikä se Guido ja Martino, Guido ja Angelisko oli tehnyt. Joo, Maurizio de Angelis ja Guido ja Maurizio de Angelis oli tehnyt musat kyllä tähän. Ei nyt niiden parhaita, mutta kuitenkin. Sitten vielä jatketaan kannibaaleilla. Oikeastaan taas pitää tätä ennen näyttää teille. Eli Last Cannibal World, Ruggero Deodaton ohjaus. Ja periaatteessa voidaan, tästähän nämä herrasmiehet Umberto Lenzi ja Ruggero Deodato on vääntänyt kättä, että kuka teki oikein italialaisen kannibaalielokuva. Umberto Lenzi teki tätä ennen, monta vuotta tätä ennen Man from the Deep River sitten, jossa oli kannibaaleja, mutta mä en tiedä, onko se varsinaisesti kannibaalielokuva. Mutta sitten tämä on ainakin varsinaisesti kannibaalielokuva, tämä Last Cannibal World sitten, ja se on Deodato-elokuva, mutta mä veikkaan, että ilman sitä Man from the Deep Riveria tätä filmiä ei olisi tehty, koska nehän kysyi Umberto Lenzia ohjaamaan tämän, mutta Lenzi ei suostunut, koska hän oli jo tehnyt vastaava elokuva. Ja Deodato tuli sitten tekemään sitä elokuvaa, tätä elokuvaa sitten. Tässä on taas niinku yksinkertainen juoni, että tämmönen retkikunta lentää Viidakkoon lentokoneella ja sitten ne laskeutuu sinne ja ihmettelee, että missä nämä meidän kaverit on siellä, kun niiden leiri on siinä, mutta ketään ei ole. No, yllätys, kannibaalit on käynyt vähän tuolla niinku kylässä siellä, kyläilemässä siellä ja ottanut vähän evästä mukaan siitä, eli syönyt kaikki ne tyypit. Ja no, pikkuhiljaa alkaa pakkokauhu sitten kasvaa ja sitten kannibaalit hyökkää ja lopulta sitten on enää yksi mies jäljellä ja sitä näytteli tämä äijä nimeltä Massimo Forsci. Ja tässä nähdään myös Meme Lai, joka nähdään sitten myös monessa kannibaalielokuvassa sitten. Oli vähän yllätys tämä Meme Lai, se oli tuossa toisessa filmissä sen dokumentti, niin Meme Laihan on brittiläinen muija. En tiedä. Ja tiesittekö sitä, että Meme Lai sen jälkeen, kun se oli näissä kannibaalielokuvissa, niin sitähän tuli poliisi, Essexin poliisivoimiin. That's so weird. Kyllä, mutta tämä oli kaikin puolin upea näköinen julkaisu, hyvät kuvat. Täytyy sanoa myös näistä 4 kaikista, mitä esittelin. Kaikissa on tosi hyvä kuva ollut kyllä tosi tähän mennessä. Et kyllä se on mulla oli aikaisemmin näitä mitään ei ollut Blu-raylla, mutta nyt sitten oli DVDstä päivitys, niin huomattava laadun kasvu kyllä siinä. Vaikka näissä ei joku, ei tainnut edes olla, siis ei ollut Dolby Vision, mutta HDR taisi olla siinä sitten. Mutta joo, tässä oli sitten myös tämmönen Alternate US-version. En tiedä mitä se on sitten. Se oli ilmeisesti leikattu versio, mutta en nyt käyttänyt aikaa ja vaivaa siihen, että olisin katsonut sen. Mutta Blu-raylla ja 4K:lla on tää leffa ja sisältää myös vihkosen täällä sitten kyllä. Ja
näin. Ja hienot kannet kaikin puolin kyllä ja hieno slippi kyllä. Ja tääkin myös on Suomessa julkaistu aikanaan nimellä Viimeiset kannibaalit. Ultimo Mondo Cannibals. Niin sekin oli pikkusen leikattu. Muistaakseni se leikkaus, se oli kokonaan leikattu pois, kun se yksi hahmo siinä syödään sitten. Kannibaalit pistää vähän pöydän koreaksi ja leikkaa vatsan auki ja kaivaa sisälmykset ulos ja sitten alkavat pistää sen täyteen kuumia kiviä ja sitten alkavat sitten nautiskelemaan siinä sitten. Sitä ei ollut Suomi-kasetissa, mutta kyllähän se tässä sitten on kyllä. Joo, niin, mutta ehkä häijyin kohtaus tässä mun mielestä on kyllä se, että satana, se oli se yksi alkuasukas, mikä on tehnyt jotain paskaa siellä, niin se heimo rankaisee sitä sillä lailla, että sitoo sen paaluun ja sitten viiltelee, tiedätkö, käsiin viiltoja ja sitten päästään jotain kusiaisia siihen, niin jotain semmoisia niin lihansyöjä kusiaisia siihen. Se on tällä ja sitten se karjuu sitä tuntikausia. No, en mä tiedä paljon aikaa tässä kuluu. Onneksi tätä ei näytetty tuntikausia tässä. Mutta karjuu siinä kunnes kuolee ja aamulla näkyy, niin ne kusiaiset on syönyt niin ne kädet sillain niin ihan tyngistä. Aika näästiä settiä kyllä. Last Cannibal Worldissa sitten. Mutta tää on tää kannibaaligenre vähän. Se on vähän semmoista... Kyllä toi parempi on kuin toi Mountain of Cannibal Card, mutta ei kauheasti. Mä en sano, että vahva 3 tähteä. En mä halua edes 3,5 antaa kyllä. Mutta sitten näistä surkein kyllä Eaten Alive, tää oli sitten Umberto Lenzin elokuva tämä kyseinen teos. Ja tää oli tehty ennen kuin se teki ton Cannibal Ferocsinsa sitten. Ja tää on vähän tämmönen kusetusfilmi, että tää kierrättää niin kuin Last Cannibal Worldista tosta ja sitten Mountain of Cannibal Codeista kohtauksia sekä Umberton omasta elokuvasta Man from the Deep River. Eli tää kiertää paitsi näitä gore-kohtauksia, mutta myös näitä eläisnuffikohtauksia. Näissä kaikissa on eläisnuffikohtauksia. Mä oon sanonut sen jo, että mä en nyt välttämättä ole en kauheasti innostu katsomaan näitä kyllä, mutta tässä aika paljon siis tapahtui kaikkea, koska niin oli käytetty niitä, mutta vähän, varsinkin kun tällä mä katsoin aika lähekkään nämä filmit, niin vähän tuntui kusetetulta siinä, kun että mä katson nyt samoja kohtauksia tässä. Mutta tässä elokuvassa sitten oli semmoinen nainen, joka lähtee etsimään jotain sieltä viidakosta sitten, oliko se sen veli kadoksessa tai jotain semmoista, ei kun sen sisko oli kadoksessa ja se sisko oli nähty, että se hengaili sen kultin kanssa sitten, vähän niin kuin tämä Jonestownin kultti, jos muistatte sieltä, oliko se 70-luvun lopusta sitten, niin sen tyylinen kultti ja sitten jäljet johtavat sitten Papua Uusi-Guinean viidakoihin siellä ja sitten opas lähtee sitten hänen apuunsa, eli sama äijä kuin Cannibal Holocaustissa tai Robert Kermani lähtee sitä luotsaamaan sinne sitten viidakoihin ja sieltähän löytyy sitten tämmönen miskä sanotaan, retriitti. Tämä niinku kultti on siellä keskellä viidakkoa ja sitä johtaa tämä Ivan Rassimov, eli sama äijä, ketä oli tässä Mountain of Last Cannibal Worldissa ja sitten tuossa Man from the Deep Rivers. Joo. Sieltä sitten täytyy yrittää jotenkin päästä pakoon ja kyllähän siellä sitten äijää tapetaan ja tällainen, mutta ei vitsi. No ehkä tää myös kärsi siitä, kun oli katsonut just nämä muut kannibaalifilmit, niin kyllä tämä mun mielestä kiistatta kaikista näistä huonoin oli kyllä, että sanotaan 2 tähteä kyllä ja täytyy sanoa, että tässä oli myös aika huono kuva, että tätähän, siinä missä ne oli tehty kameranegatiiveista noin edelliset elokuvat, niin tää oli tehty kamera interpositiivista kyllä, että vähän niin kuin jo toisen tai kolmannen kerran kopio sitten, että huomasin, että oli huomattavasti rakeisempi kuva, mutta kyllä kuitenkin on HDR, niin siis varmasti paljon parempi kuva kuin mitä DVD:ssä kyllä. Täällä oli kans vihko ja tämmönen tissimo ja en viitti edes näytellä kauheasti sitä enempää, mutta vihko löytyy tosta ja Memelai oli tässäkin ja tässä oli se Memelai-dokumentti siinä. Se pitää myös sanoa, tässä oli parhaat musiikit kyllä. Tässä on ihan samanlaista musiikit kuin Cannibal Feroxissa. Että vois kuvitella, että Cannibal Feroxi tehtiin tätä ennen, mutta ei kyllä tehty. Että
että niin kuin semmoinen tosi svengaava New York-musiikki, mutta se on sitten siellä viidakossa, niin se on hauska kontrasti kyllä, mutta hei, miksi mä pistin Adam ja Eve slipin tähän päälle, mitäs nyt tässä meinaa käydä traagisia virheitä sitten, että Eaten Alive slippihän oli tässä. Niin. 2 tähteä saa riittää kyllä mun mielestä tolle Wilmille kyllä sitten, eikä on ihan tyytyväinen, että ei tarvitse kyllä vähän aikaa taas katsella uudestaan. Ja sitten, Bronson Lee, vittu Karate, tai englanniksi The Karate. Eli tässä on 3 karate-elokuvaa. The Karate 2, The Karate 3. Siinä on kyllä ollut mielikuvitusta kyllä nimien keksijällä kyllä, että joo, mutta Bronson Lee oikeahan nimi on Tadashi Yamashita, eli sama äijä, ketä näyttelee tuossa Octagonissa ja sitten Amerikan Ninjassa pahista ja on monissa muissakin amerikkalaisissa filmeissä. Jos nyt oikein ymmärsit, että tämä on niinku ihan aidosti amerikkalainen näyttelijäkin kyllä. Tosi hyvin puhui englantia siinä haastattelussa. Siis japanilaissyntyinen, mutta Amerikassa asunut sitten kyllä. Niin tämä kertoo sitten siis elokuvasta, tämä on tämmöinen jenkkipoika, joka lähtee sitten karatekisoihin Japaniin ja siellähän sitten kaikkia eri turnaajia tai kaikkia eri taistelijoita on ympäri maailman tullut tähän turnaukseen sitten, että näytetään aina mistä on päin South Africa tai joku vetää niinku liikkeitä, se on niinku, kuten Bloodsportissa, niin tässä esitellään nämä kaikki hahmot ja se on aina hienoa kyllä. Sitten siellä on semmoinen kilpaileva karateka, joka sitten ei suostu ottamaan tätä tappioa, tai ne tulee tasapeliä, ne suunnittelee uuden matsin siinä. Ja sitten ne meinaa, että ne rampauttaa sen sitten ja sitten lähtee näkö tältä jätkältä ja silti sen sokeena sitten kuitenkin voittaa sitten täällä pihalla käytävässä laittomassa taistelussa. Se oli siis se 1. Ja tässä 2. oli sillä lailla, että tämä sama äijä palaa. Mutta mä en tiedä, se oli jotenkin, tämä näkö oli palautunut sitten kuitenkin. Ja sama äijä on siellä Japanissa ja sitten semmoinen kilpaileva karate-porukka varastaa sitten katanan sieltä karate-mistasta ja se on helvetin arvokas. Ja sitten Bronson Lee yrittää sitä koko elokuvan sitten löytää. Paljon tappeluita on molemmissa filmeissä ja musta tuntuu, että nämä paranee vaan nämä karatet, mitä enemmän. Se menee hullummaksi ja hullummaksi. Tässä oli hauska se 2. oli se joku saksalainen karate-champion, niin totta kai sillä on hakaristi semmonen hikinauha siinä, ja karjuu, niin kuin hiukset pullottaa tällaisena hikinauhan päältä ja tällaisia, siis ihan mahtavia. Ja siis nämä ei ole mitenkään tosissaan tehtyjä elokuvia, kyllä, että ihan selvästi tehty vähän niin kuin piloillaan, mutta kyllä ne ottaa vakavasti nämä niin kuin, taistelukohtaukset, mutta tässä on selvästi näitä hahmoja niin kuin boostattu, tehty niin älyttömiä hahmoja kuin vaan voidaan olla. Ja tässä myös Bolo Yangi näytteli tässä 2. Se oli se, mistähän päin, olikohan se jostain Korean Karate Killer tai, ei kun se oli Dracula Jack. Joo, Dracula Jack Hongkongista. Ai jumala, tai Dracula Jack oli kyllä kova jätkä. Hyvä tappelu oli kyllä ja tässä oli oikein kunnolla roisku vertakin sitten, kun sillä oli semmoinen liike sillä yhdellä karateäijällä, että se hyppäsi pää edellä niin kuin päin vastustajan rintaa näin ja vetäisi niin kuin, tiedätkö, rinnan auki. Sitten roiskuu verta siitä, niin se on hienoa kyllä, joo. Erittäin hauskoja filmejä molemmat ja sitten vielä 3. osa tässä. Oli sekin ihan hyvä. Se oli vähän liikaa vaan killejä, mutta 3. osassa se lähti Amerikkaan, kun se lähti siinä sitten ja sitten ei ollutkaan. Joku lähti Amerikkaan, mutta se jäi sinne Japaniin ja se, se halusi rakentaa oman karate-dojon sinne lapsia varten, se kouluttaa lapsia siellä niin kuin oppiin karateeta ja sitten semmoinen mafia-äijä pölli niiden sen rekaan ja sitten ne mafian äijä sit yrittää haastaa sen kaksintaistelua, koska tämä on tämä hallitseva mestari siinä ja kaikkea kusipäistä keinoa ne yrittää provosoida sitä tappelua siinä sitten. Kyllä tässä paljon tapeltiin ja tässä oli ihan ehdottomasti mahtavia hahmo oli se
Se oli joku, Vatikaanin Kung Fu Killer, eli ilmeisesti Vatikaanillakin on oma karatejoukkueensa. Siis eikä edes mikään niinku, tiedätkö, kilpailukaratajoukkue, vaan siis ihan tappajajoukkue, että Vatikaanin Karate Killer. Semmoinen karateäijä, millä on niinku aseenaan niinku se krusifiksejä, tiedätkö, hakkaa sellainen. Ihan loistavaa kyllä. Ihan loistavaa. Vähän tyhmää huumoria oli näissä, mutta niin kuin mielikuvituksekkaita hahmoja. Että aika symppisäijä tää Bronson Lee kyllä. Että kannattaa, ehdottomasti suosittelen kyllä, jos ootte karate-elokuvan ystäviä ja Bruce-exploitaatio-ystäviä, niin tää kannattaa hankkia. Mä hankin jopa tän Tadashi Yashimatan nimmarilla varustetun tämmösen Bronson Lee Champion. Tää on joku tämmönen labigardi. Mä lähetän postcardina tai johonkin sitten Tadashi Yashimatalle sitten. Semmonen tuli hankittua sitten. Ui, hyvä niin. Ai. Oi. Ja viimeisenä sitten, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, toivottavasti olette jaksanut katsoa tämän video ja muistakaa se, että saatte aina kommentoida ja toivottavasti painatte sitä tykkää ja tilaatte kanava, jos ette ole vielä tilannut. Meidän näitä riittää sitten ja pistän linkkiä myös siihen edelliseen video, Vinegar Syndrome video, jos tämmönen long form arvostelukontentti kiinnostaa ja tosiaan näitä arvosteluja voi sieltä Videospacesta katsoa sitten lisääkin lukemalla sitten, niin pistän siihenkin linkki. Mutta tässä mulla on oksennuspussi. Eli näitä jaettiin aikanaan elokuvissa kävijöille New Yorkissa sitten, kun tämä elokuva Carnage tuli ensi iltaan. Ja se saattaa olla vähän harhaanjohtava nimi, nimittäin oikeahan nimihän on A Bay of Blood, eli Mario Bavan elokuva vuodelta, oliko 72, jos ei nyt ihan väärin muista sitten. Ja tämähän onkin vähän niinku semmonen niinku proto-slasheri, eikä ihan vähääkään. Nimittäin Friday the 13th-sarja on jopa niinku kokonaisia kohtauksia kopsannut siitä. Ja tää on mun mielestä ensimmäinen elokuva, jossa on niinku paljon tappoja, sillain niinku kasvoton murhaaja tappaa paljon ihmisiä, eikä tässä niinku mun mielestä tässä ei kannusteta niinku miettiin semmoista niinku who done it -juonta, vaan siellä on selvästi tappaja liikenteessä ja se tappaa vähän niitä ja näitä. Siis niinku saattaa olla ihan jotain sattumanvaraisia tyyppejä, mitä sinne tulee, vain sen takia, että maksimoidaan niinku uhrien määrä. Se kohtaus on kopsattu Friday the 13th, kun siellä semmoinen nuori panee sängyllä ja sitten murhaaja lävistää ne seipäällä sitten, niin se oli ainakin lihakirveskohtaus, äijä lyödä lihakirveellä päähän. Niin se on varmasti käytetty kyllä jossain Friday the 13th. Se Crispin Gloveria lyötiin muistaakseni lihakirveellä päähän kyllä. Ja tässä oli paljon huikean verisiä tappoja kyllä ja tämmöinen nihilistinen meininki kyllä. Mutta tämäkin musta tuntuu, että tämä on vähän silmäkulmassa tehty kyllä. Että niin kun tämä juoni etenee aika verkkaisesti kyllä. Nopeasti tarkoitan. Tämä musiikki on sellainen hauska, siis oli tosi hyvä musiikki, mä en tiedä kuka sitä oli muuten säveltänyt, niin se musiikki jotenkin semmoinen hirveän niin semmoinen, tiedätkö, huoleton ja viihdyttävä, huoleton musiikki, se ei ole yhtään sellainen kauhutunnelmainen musiikki kyllä. Tämä oli siis ihan loistava siis julkaisu kyllä, että 4K Ultra HD julkaisu, A Bay of Blood English-versio löytyy ekalta levyltä, sitten tokalta levyltä löytyy 4K:na, siis sen lisäksi English-version lisäksi Ecologia del Delitto, Original Italia-versio, Regione a Catena ja Italian re-release-versio. Eli tässä on 3 versiota tästä elokuvasta saakeli. Ja sitten oli Blu-raylla oli tämä Bay of Blood ja sitten oli Blu-raylla samat nämä eri versiot. Ja sitten oli vielä soundtrack oli sitten tässä sitten ja se oli säveltäjä muuten oli Stelvio Cipriani. Joo, loistavat musiikit kyllä ja erittäin viihdyttävä elokuva kyllä. Ja vähän ehkä tämmönen musta, tai tämmönen niinku outo lintu niinku, tiedätkö, Mario Bavan tuotannossa sitten. Ja varmaan niinku tosi outo lintu myös niinku italialaisessakin elokuvan tuotannossa sitten tähän aikaan vielä. Että tää on kyllä semmonen leffa, niinku on helppo uskoa, että tästä on niinku otettu mallia kyllä slasher-elokuviin useampaankin kyllä. Ja, mutta tää ei ollut kyllä niinku se niin suuri hitti tai mikään niinku tunnettu tuotanto, että tämä olisi niinku herättänyt tai niinku luonut niinku genren, niinku sit, jos mietitään vaikka Halloweenia sitten, että se antoi vielä sitten odottaa itseään sitten se
slasher-genren syntyminen, mutta kyllä tätä voidaan ihan asiasta, ihan niin kuin suoraan sanoen pitää niin kuin genren esi-isänä siinä sitten. Kyllä mä annan 3,5 tähteä Bay of Bloodille sitten, ja jonain päivänä täytyy katsoa sitten myös nämä kyseiset eri versiot sitten, Italian versio ja Italian re-release versio, semmoista tällä kertaa. Pitkä video tuli. Toivottavasti olette jaksanut tosiaan katsoa. Ja kommentoikaa ihmeessä ja painakaa tykkää ja tilatkaa kanava. Ja seuraavia videoita sitten on tulossa. Ja katso tästä vaikka sitten se Vinegar-video sitten. Niin jatketaan sillä. Mutta kanavalla on muitakin videoita. Kiitoksia ja palataan aiheeseen. Se on moro.